Ei jumala, siellä on kuulkaas mestari menossa näin lauantai-päivänä. Mestarilla on siellä meiningit kohilla. Mut hei, nyt tehdään semmoinen homma, että lähdetäänpä kebun hakuun. Kebun. Jebu-gebun hakuun. Karkaa ja kepua on tämän videon otsikko. Ja taas offline-tilassa, katsokaa saldoa, 5 euroa, 20 sentin panoksella, pinkuraiset, uamubeli. Ja offlineissa taas mennään, offlineissa. Gigantuun tsikärväytti 80 sentin laukulla. Ai. Sieltä kärisee. Kyllä. Off-lineissä. Ei on-lineissä. Tästä on hyvä jatkaa. Mitä? Offline-tilassa. Karkantuun Jörgen Betsillä. Oi. Sieltä 2,5 hunttia. Kyllä tämä offlineissa pelaaminen on mahtavaa. No, kyllä minä telivejäkin teen. Ehdottomasti, mutta offlineissa näkee ja makseloo. Siinä on kuulkaas. Kana kebab riisillä. Täytyy todeta, että melkoinen setti. Paljon mahdollista on, että tästä syön nyt päivällä. Iltapäivällä ja vielä illallakin. On nimittäin. Aika mellevä ja messevä satsi. No, otetaanpas pienet makustelut, millekä maistuu tällainen kana. Kebab. Riisillä. Oi. Onhan se. Ai niin, täällä on näitä näitäkin mollukoita, jos tästä nyt jonkunlainen arvosana täytyisi antaa näin nopealla aikataululla, niin femma kautta femma. Aivan ehdottomasti. Joo, hei, illalla saattaa olla, there is slightly chance that live is happening. Todellakin iltasella kympin aikaan ehkä muutaman kympin pikkuhaistelut ostin valmiiksi jo kaura sipsejä. Tai mitä noi on? No sipsejä ne varmaan on. Nää on muuten hyviä leipiä. Suosittelen.